tota, siinä pitäisi sitten kun tota vetää tota jaamukattia tänne, niin se tuottaa katsot tai lavaa pois, niin laittaa lavan perään maata vasten. Tuukaa. Eli jos sinne pitää sitä koita, jotka saa, niin tai jos saa. Mutta siinä ainakin lopussa saa joka tapauksessa. Kyllä se kuitenkin täällä sitten siirtyy. Kyllä, jos ne tykkää sitten. Tää jää tää kaksi tähän. Ei pääse siihen, jos